Sitten kun tuossa rupeaa vilkkumaan tommonen punertava, näet sä tuo Joo. punertava valo? Joo. Sit se on niinku päällä, mutta tää on tosi hankala. Sä et voi koskaan olla niinku täysin varma, että onko se päällä. Sano hei. Lääkäri, korvalääkäri. Sano hei. Ei. Miltäs tuntuu olla täällä Hämeen ytimessä? Kuule, kotia on ikävä. Mä menen nyt tästä jo poistun. Meetkö sä nyt saunaan? Mee. Poistun takavasemmalle. Sauna. Extreme urheilija. Perussetti. Joo. Tässä on tuohilat tuohon väliin. Katsotaanpas nyt sitten, että alkaako se olla pikkuhiljaa. Sieltä kuuluu kivaa porinaa. Kyllä tässä nyt varmaan on semmonen tilanne, että kohta päästään saunomaan. Täällä ollaan Hämeessä, Hämeen ytimessä lammilla. Kertalämmitteinen, aika vaikea sauna. Kun on tottunut sähkösaunaan, mutta kyllähän se tästä sen verran on tätä agraarikulttuuria harrastettu jo nuoresta ja geneettisessäkin mielessä sitä pitäisi olla ihan reilusti. Ja vanha koulukaverikin sanoi, että mitäs vanha alkiolainen, mitäs vanhalle alkiolaiskaverille kuuluu. Että sellainen tapaus. Jaha, mitäs täällä on? Täällä ei olekaan mitään saunaolutta, vaan täällä on salmiakki. Original, Kosken korva. Otetaanpa siitä pieni hömpsty. Jaha. Talon isäntä on siellä vetämässä pitkävetoja ja jaha. Ja homppelikissa. Niin. Niin. Aha. Isäntäkö se? Oho. Tuppas tänne. Tuu tänne. Tuu tänne. Ei, karkuun meni. Jaha.
isän auto. Niin traktorin kanssa vähän otettu yhteen ilmeisesti kylätiellä. Hämeen ytimessä. Päkäpässikö se jo teillä? Nukkuuko se? Tsit. Ei oo päkäpässi täällä. Missä? Tää helvettiin. Päkäpässit. Päkäpässi täällä. Ei oo. No sieltähän se tulee. Vanha Eetu. Helvetti. Rollaattoria sillä pitäisi olla. Nonni. Aito asia. No. Tuu tänne. Tuli. Tuu tänne. No. Niin. Shht. Hiljaa. Ei mitään. Puskiin. Jaha. Siitäkö se? Nonni. Päkäpässi on nyt sitten jossain loikkomassa.